siinä 20 pinnan kielut teikas eräs. Ja hyvän puolustuksen päästiin sitten siihen johtoon. Sen jälkeen vähän herpanto annettiin liikaa hyökkäyslevyä, niin kuin näkyy, niin siellä on Gunnipäivä ja Reedy 7-6 hyökkäyslevyä. Ja sitten no, tietysti loppu taas meillä. Niin kuin parissa aikaisemmassakin vielä pelissä tota viime hetken saa voittokori, että tietysti on paljon lisäpotkua siihen kuntien puolustukseen. Toinen puoli on toinen puoli meiltä. Ensimmäinen puoli on aika tosikin hyvää peliä Kotkalta. Siitä heille pisteet. Päästiin todellaan voitosta. 35 sekuntia jäljellä. Mennään kahden pinnan johtoon. Ihanteellinen tilanne. Ihanteellinen tilanne pelissä. Mahtava tilanne yksi aikalliseen jäljelle. He ottaa aikalliseen. Hyvin helpot ohjeet ja osittain on kova pelaaja ja sille ei saa antaa edes todennäköisesti tilaa. Että mulla ei olisi oikeastaan haitannut, vaikka Kotka olisi tehnyt puolihelpon puolimatkan heiton tai puolihelpon pitkän kakkosen. Mutta kolmannen oli tuossa tilanteessa se pahin mahdollinen. Ja viimeinen hyökkäys. Spencer teki kovan henkilökohtaisen suosituksen blokkaamalla pallon pois. Eli joo. Toinen puoleen kivempi näin päin, että niinku, se toinen puoleen oli hyvä meillä. Niin se seuraavin peleihin sitten auttaa. Opittiin taas niinku semmoinen tilanne tuli, mihin me varmaan tullaan törmäämään. Toivottavasti, jos me pelataan playoffseissa. Toivottavasti, jos me pelataan playoffseissa, niin me on törmäämään melko varmasti yhteen tämmöisen pelin loppuun. Ja voidaan puhua siitä ja korjata tietynlaiset pienet virheet siitä. Ja silloin ei päästetä ainakaan vastustajaa tuollaisen tanssi missään tapauksessa johtuu. Kotka pelasi erittäin hyvin, ne oli fyysisiä, ne vei, en tiedä tilastoja vielä, mutta näyttiä, niin tuntui siltä sivulta päin, että ne vei kaikki levyt ja nosti niistä kovia kuppeja, mutta se on vähän niin kuin pokerissa, että ne omat bad beatit, millä voittaa käsiä, niin ei tahdo millään muistaa, mutta sitten kun vastustaja voittaa bad beatille, niin sen muistaa helposti. No, tilastojen mukaan, niin pelit me voittiin ensin. Olipa mielenkiintoinen peli. Koska aina kun voittaa peli, voitte se 10 tai 50, niin se on aina hyvä, mutta kyllä täytyy tänään olla ylpeä vihreä tästä Kotkasta ja niistä jätkistä, joka niitä paikoja kannattaa. Että usko loppuun saakka, vaikka meillä oli selvä johto, niin korihait tuli koko ajan kiinni ja sitten siinä oli se puolitoista minuuttia, he voitti 9-0 siinä lopussa ja menikö he ohi vai miten se nyt menikään, mutta kuitenkin oli selkärankaa uskoa siihen omaisuus voittaa peliä. Lopussa haluttiin ratkaista 3 ja Heerikkihän on mies paikallaan ollut näissä lopuissa mennään. Plus, että viimeinen puolustuskin oli hyvä. Kyllä, ja kokonaisuudessaan meidän puolustus oli todella hyvä. Levypalloilla on tyytyväinen, vaikka me hävittiin ne, mutta kyllä täällä on tyytyväinen, niin levypalloilla meillä oli paras levypallo poissa. Mun mielestä ehkä meidän paras puolustaja oli poissa, niin kyllä pojat tuli henkilökohtaisia askeleita eteenpäin joukkojen tulossa.